Me olemme täällä Pokelandiassa, eli Pohjoisen Keski-Suomen toimintakeskuksen virtuaaliosastolla, nimetty hienosti Pokelandia. Koulutussuunnittelija Rauli Viiru sekä Jukka Seppänen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mä olen Rauli Viiru. Kiitos. Pohjoisen Keski-Suomen oppimiskeskushan tarjoaa siis erilaisia koulutuspalveluita erilaisille koulutusaloille. Ja digitaalisaatio ja tällainen virtuaalinen oppimisympäristö kautta koulutusympäristö, sehän on tätä. Kertoisitteko, mitkä ovat Poken vahvuudet nimenomaan tällä alalla? Meillä on vahvaa osaamista tässä. Meillä on panostettu pitemmän aikaa tähän digitaalisuuteen ja digitaalisuuden tuomista niin kuin opetukseen, oppimisen yhteyteen ja oppimissisältöihin. Ja sitten me pyritään tekemään tuonne yrityksille tätä tunnetuksi, että tämä on niin kuin markkinointiin ja oikeastaan niin monet mahdollisuudet löytyy tästä digitaalisuudesta, niin kuin näette tässä Pokelandia ympäristössä, niin Poke kouluttaa oikeastaan kaikkea tätä, mikä tässä meidän ympärillä nyt näkyy. Ja siellä koulutuksessa käytetään nimenomaan digitalisaatiota yhtenä elementtinä ja mahdollisuutena. Mitkä on, sanotaan, tällaisen virtuaalisen oppimisympäristön suurimmat haasteet tänä päivänä näin koulutus- tai oppilaitoksen kannalta? Mä voisin kommentoida, jos Joo. Niin, itse näin haasteena on, että kaikki on vielä uutta kovin monelle, ja sitten tietenkin sisällön luominen itse on uusi asia. Itse on sitä opetellut paljon ja hyvin paljon vielä opeteltavaa, ja sisällön luojia ei ole kauheasti. Että, se on vähän niin kuin, tätähän voi verrata niin kuin pelialaan, että samanlaisilla työkaluilla tehdään kuin pelialalla tehdään virtuaalisisältöä, mutta sitten niin kuin oppilaitospuolella niin on paljon vähemmän osaajia. Ja meilläkin nyt on alkanut pikkuhiljaa niin kuin lisääntynyt, ja sitten meillä on ihan opiskelijoista lähtien alkaa nyt olemaan semmoista kiinnostusta tätä kohti, että meillä on varmaan tässä kohta puoli alkaa olla ihan opiskelijat, jonnekin tulee enemmän ja enemmän näitä virtuaalituotoksia. Eli käytännössä ongelma on sama niin kuin monessa muussakin, ihan riippumatta siitä, että mitä tehdään, kun on uutta ja tekijöitä ja osaajia on vähän, niin siinä suhteessa myös se, sanotaanko, vaan taikka metodin menetelmän kehittyminenkin on hitaampaa alkuun, kun tulee lisää tekijöitä ja osaajia, niin luonnollisesti se tulee enemmän tunnetuksi ja vetovoimaisuus siis kasvaa, ja tätä myöten saadaan myös tälle kyseiselle alalle lisää muua, niin kuin sanot, että oppilaita jo kiinnostaa tämä digitaalinen sisällön tuottaminen, ja näin tätä saadaan sitten myös nähtävästi kustannushyötyä siellä oppilaitospuolella, onko näin? No, yhtenä esimerkkinä voidaan ottaa esimerkiksi metsäkoneharjoittelu virtuaalisessa ympäristössä, säästetään polttoainetta, treenataan metsäkoneen käyttöä ajosimulaattoreilla, hitsauksessa hitsataan ensin simulaattoreilla, sitten otetaan vasta niin kuin hitsauskoneet ja nämä laitteet käyttöön, säästetään raaka-aineita. Se on nyt kaksi esimerkkiä siitä, mihinkä käytetäänkin tällä hetkellä meillä Pokella. Ja tässähän on luonnollisesti myös jo ympäristön näkökulma, että jos sanotaan, että aloitetaan metsäkoneenkuljettajan opinnot sieltä virtuaaliluokasta, ei ensimmäisenä ole siellä metsässä ja siinä säästyy sitä polttoainetta ja kaadettavia puita on vähemmän, ja sanotaan, ei sinne metsään menemiseenkään kulu polttoainetta aikaa, vaan kaikki voidaan tehdä siellä oppilaitoksen luokassa ja näillä simulaattoreilla. Kyllä. Minkä näkisitte tällaisen virtuaaliopetusympäristön niin suurimpana mahdollisuutena nimenomaan Pokeen kannalta? Olette tässä niin sanotusti etulinjassa, muita edellä, pioneereina. Mikä on, Jukka? Joo, kyllä tässä sanotaan, niin meillä tosiaan on, kun meillä on niin kuin luottamusta ja tämmöistä mielenkiintoa asiaa kohti ihan johtoportaista lähtien, niin meillä on saatu hyvät mahdollisuudet niin kuin tutkia näitä ja täyttää näitä. Että mehän
itse näkisin mahdollisuutena niin kuin, no, käytännössä rajattomasti, että tietenkin tässä viimeinen vuosi on todistanut sen, että mitä tahansa voi sattua ja välillä tarvitaan tämmöisiä vaihtoehtoisia menetelmiä pakosta ja kyllähän se niin kuin on tuo, mä en ole muutenkin menossa siihen suuntaan, että pitäisi enemmän pystyä etänä tekemään asioita, niin tämmöisessä ympäristössä se on paljon luonnollisempaa, että kyllä varmaan kaikki on kyllästynyt tässä vaiheessa niin näihin Teams- ja Zoom-koulutuksiin ja muuhun, niin kyllä jos tekniikka vaan vielä vähän kehittyisi ja välineitä saataisiin kaikille, niin toteuttaminen tämmöisessä ympäristössä olisi varmasti niin kuin mielenkiintoisempaa opiskelijoille ja opettajillekin, että saadaan vähän jotain muuta kuin joo, ja sitten yksi, jos ajatellaan niin paikasta riippumattoman, jos ollaan virtuaaliympäristössä, niin pitkät välimatkat, me tullaan samaan ympäristöön pitkistä välimatkoista, niin ei tarvitse kulkea tuolla tien päällä, eli taas tulee ympäristöteko siinä suhteessa, että tullaan siihen virtuaaliympäristöön opiskelemaan. Opiskellaan teoria-asiat vaikka siellä niin sanotusti, ja sitten mennään siihen oikeaan ympäristöön. Kansainvälistyminen on yksi semmoinen mahdollisuus tehdä yhteistyötä eri oppilaitosten kanssa, myös ulkomaita myöten ja asiakkaiden kanssa. Ei tarvitse leirrytää. Kuinka teidän yhteistyökumppani yritykset ovat ottaneet tämän tällaisen maailman vastaan ja tällaisen digitalisaation tuoman edun? Jukka voisi kertoa varmaan jonkun esimerkin kautta tämän. No meillähän tämä paras esimerkki on ollut nyt muutaman vuoden tämä Viitasaari Oisio Forest, joka niin oli yksi hyvä esimerkki yrityksestä, mikä lähti niin kuin täysin avoimen mielin mukaan ja ihan täydellä tuella ja niin heidän kanssaan pystyt tekemään vaikka mitään ja saatu sitä käytännön materiaalia ja ihan niin kuin omaankin käyttöön ja mitä voidaan sitten hyödyntää, niin kuin yritys hyötyy siitä tietenkin koulutuksen kautta ja me hyödytään siitä, että voidaan kouluttaa näitä laitteita helpommin. Tämmöiset ympäristöt soveltuu niin toisille aloille tietenkin paremmin kuin toisille, mutta nykyään niin kuin 3D-suunnittelu on osana aika lailla alaa kuin alaa, että jossakin vaiheessa jotakin tehdään kolmiulotteisesti, niin tätä materiaalihyödyntämistä niin yritykset voisivat tehdä paremminkin vielä, että monelle yrityksellä varmasti on sitä materiaalia, mitä he itse tiedät, että voitaisiin hyödyntää koulutuksessa myös paremmin, niin kuin suunnittelupöydältä lähtien. Niin näkisin siinä niin kuin mahdollisuudet, että tätä olemassa olevaa materiaalia hyödynnettäisiin paljon paremmin niin tässä koulutuksessa. Joo, ja mulla tulee mieleen muutama asia, joka tässä on, niin esimerkiksi markkinointityökaluna ja sitten turvallisuusasioiden opiskelu virtuaaliympäristössä, perehdyttäminen ja sitten vasta mennään niin siihen oikeaan tilanteeseen. Käydään se niin sanotusti se joku perehdyttäminen, työpaikan perehdyttäminen, työkoneen perehdyttäminen, opastaminen virtuaaliympäristössä, sitten mennään vasta siihen oikeaan ympäristöön. Ja näitä nyt on tehty jonkun verran, mutta tässä isoja mahdollisuuksia on, mutta kun on niin paljon mahdollisuuksia, niin yritykset eivät sano ei, vaan sieltä vaan jostain nurkasta pitää lähteä liikenteeseen ja aina se, että millä työkalulla tehdään, kun niitä työkalujakin on niin hirvittävän paljon, jolla voidaan helpottaa jo, kun puhutaan virtuaalisesta ympäristöstä tai VR:n, AR:n käytöstä, niin niitä on niin paljon jo tällä hetkellä. Ja nyt jos ajatellaan tällä yrityksen kannalta, niin tässähän olisi kaksi kärpästä. Tässä olisi kustannustehokkuus ja ekologisuus, millä saisi sekä rahallista hyötyä että imagohyötyä luonnollisesti. Kyllä. Ja tietysti totta. Se vaatii nyt vain sen avoimen mielen ja semmoisen heittäytymisen tämmöisen aivan uuteen ihmeelliseen virtuaalimaailmaan. Ja se on asia, joka pitää yritysten hoksata. Teillä on olemassa palikat siihen, että yritykset pystyvät siitä hyötymään ja ilmiselvästi virtuaalisuus on muun muassa koulumaailmassakin sellainen asia, joka tulee jatkossa yleistymään yhä enemmän ja siihen suuntaanhan tässä ilmiselvästi ollaan menossa, koska hyödyt ovat niin valtavat sekä oppilaitokselle, oppilaille, yrityksille, kaikille. Joo, ja tässä mä näen yhtenä isona juttuna myöskin tämä tämmöinen oppilaitos- ja asiantuntijaorganisaatioiden yhteistyö, ja siellä voi olla yliopistoa, ammattikorkeakoulua, toista astetta ja yrityksiä saman pöydän ääressä virtuaalisesti. Puhutaan henkilöstökoulutuksesta, puhutaan johtamisesta, tuotannon kehityksestä, puhutaan talousasioista, niin sieltä ne omat roolit vaan pitää löytää. Kyllä. Ja sitten jos katsotaan tässä pikaisesti tätäkin Pokelandiaa,
että tuota, täältä löytyy kaikki teidän koulutushaavat ja tällainen virtuaalinen, sanotaanko, metsäinen vettä sisältävä ympäristö, josta löytyy traktoria, metsätraktoria ynnä muuta, mahdollisuudet ovat täysin rajattomat. Tehdä aivan mitä tahansa. Ihmetyttää vain siinä mielessä, että miksei mä olen jo nyt räjähtänyt enemmän käsiin. Että onko tässä oppilaitospuolella, teillä ei ole ollut, mutta oletteko tietoisia, että jossakin muualla olisi yhtä lailla samanlaista kiinnostusta tähän virtuaaliseen todellisuuteen? Itse tiedän tuolla kaivosteollisuuden puolella muun muassa simulaattorikoulutustahan on ollut aikaisemminkin paljon johtuen siitä, koska koneet ovat jo niin kalliita. Ja sanotaan, harjoitella ei kannata sellaisella koneella, missä yksi virhe voi maksaa 500 000. Mutta tuota, kuinka tässä oppilaitospuolella vastaanotto on tai missä mennään tänä päivänä? Kyllähän se on Suomessakin niin on oppilaitoksilla simulaattoria ollut jo aika monessa paikassa alkaa olen käytössä. Ja kyllä ne, tota, sanotaanko tällä, että varovaisin kiinnostuneista on joka puolella on kyllä lisätty sitä. Suksin mukaan luonnollisesti. Meillä on ehkä niin kuin, meillä on se avoimuus ollut niin kuin tässä se iso hyöty, että meillä on hyvin vapaa itse kehitellä. Jukka, mainitsit tuossa alussa, että tavallaan tässä on yhtäläisyyksiä pelikehittämiseen ja pelimaailmaan ja samoja tekniikoita. Onko Pokella tällaista koulutusta tällä hetkellä? Sanotaanko, että tämä on sitä lähimpänä. Kyllä meillä on itse asiassa ICT-alalla nyt jo osana näiden samojen työkalujen käyttö. Eli käytännössä ainoa ero peliteollisuuteen on se sisältö, että käsikirjoitus ja tämmöinen, että ihan samalla työkalulla tehdään grafiikat ja 3D-mallit ja ympäristöt. Että siinä mielessä meillä alkaa olemaan, mutta ei ole varsinaisesti niin kuin koulutuslinjaa siihen vielä, mutta itse toivoisin, että tulisi jossakin vaiheessa. Että olen tyytyväinen tähän suuntaan ainakin. No mitä sanot Rauno koulutussuunnittelijana, olisiko tämmöinen koulutuslinja kenties tulevaisuudessa realismia Ken osalta? Kyllä se on ihan totta. Siitä on, meillä käydään keskustelua, että se on vain ajan kysymys, milloin se tulee niin kuin varmasti Pokeellekin, jos puhutaan koodaamisesta ja pelintekemisestä, mutta nyt lähdetään tällä tavalla liikkeelle näillä konsteilla, mikä on lähellä tätä meidän opetusta ja mitä työelämää voitaisiin tarjota. Ja meillä on tämä perehdyttäminen on yksi tärkeä asia, kun opetetaan, niin opettaminen, perehdyttäminen on se. Ja me ollaan kuitenkin sen verran pieni organisaatio, koulutusorganisaatio, että sanotaan näin, että jonkin ajan päästä varmaan tähänkin tullaan, että opetetaan pelin tekemistäkin. Mutta tämähän on pelinomainen ympäristö ja pelinomaista valmiiksi opiskelua myös tässä ympäristössä. Kyllä. Kyllä. Te olette tässä virtuaalimaailmassa jo konkareita. Ja teillä homma ilmiselvästi on hallussa ja teillä on siihen resursseja ja erinomaista menestystä tässä virtuaalimaailmassa ja luonnollisesti kaikessa muussakin. Ja etulyöntiasemahan on huomattava, kun homma on jo nyt hallussa, kun ollaan vasta siinä niin sanotussa pioneerivaiheessa. Ja te olette myös näissä virtuaalimessuilla niin konkareita, te olitte täällä viimekin vuonna. Ja me toivotan luonnollisesti parempia messuja kuin viime vuonna joka suhteessa. Ja menestystä siihen opetustoimeen, onpahan se opetettava asia sitten mikä tahansa. Kyllä. Kiitoksia Raunolle ja Jukalle tästä. Ja huomennahan kiitos. Täällä voi sitten luonnollisesti kiitos tutustua tähän Pokelandiaan, joka on messujen suurin osasto ja jossa on paljon nähtävää erilaisia asioita. Ja täältä löytyy sitten osaavat henkilöt kertomaan asioista lisää ja vastaamaan mahdollisiin kysymyksiin. Huomenna nähdään kyllä taas.